No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on YouTuben vlogpäivä 50! Wuhuu, 50 on saavutettu, jee! Jee! Kun tämä video on saatu purkkiin, niin sitten on taas muiden vlogien aika. Mitä voisin kuvata ja. Joo, mä en sano, että nyt tulee maratonia, niin tulikin. Niin tulikin, juu. Kyllä. Äkkiä tää jo ohi. Tää juttu. Ajattelin, että tää ei mene kovin äkkiä, mut siis se menikin. Voi voi. No, ei voi mitään. Nyt tullu YouTube maraton vlogi spämmiä sitten. Joo. Mä sanoin, että nyt tulee YouTube-vlogispämmiä tänään ja huomenna ja sunnuntai. Ja sitten elokuu, koko elokuu tulee YouTube-vlogia. En tiedä, tuleeko pelkkää YouTube-vlogia. Ehkä ei tule. Saan nähdä, tuleeko muita vlogeja sitten. Sen sijaan. Siihen, että joo. Kyllä. Mä oon ollut koko heinäkuun lomalla. Melkein heinäkuun. Koko heinäkuun melkein lomalla. Ja kuukauden päästä sitten töihin. 9. päivä. Töihin mennään ja joo, ja toivottavasti on koko loppuvuoden töissä. Tai saan olla töissä. Koko loppu 2021 loppuvuoden töissä. Mä ainakin toivon niin. En taas sano näin aikaisin tuota joululomaa kuin viime vuonna. Viime vuonna aloitin jo. Olisiko ollut 7. päivä vai mikä? En mä muista. Taisi olla jo, että mä olin itsenäisyyspäivän jo lomalla. Joo, niin olikin jo. Mä muistan nyt, että se oli itsenäisyyspäivänä, kun mä jäin lomalle. Et, joo.
Mut joo, mä alan nyt etittää näitä ja katsotaan sitten muissa videoissa sitten. Muissa vlogeissa sitten tänään vielä ja tänään tosiaan täytyy käydä jossain vaiheessa kaupassa ja kukokulmassa. Ei oo vielä mitään kiirekään ees, et 9:ltäkin kerkeis käymään illalla siis. Niin mennään varmaan iltaan kohden kauppaan. Joo. Katsotaan ensin, että tulee on muita vlogeja tänään vielä. Aina ei heinäkuun kalenteria, heinäkuun vlogia sitten tulee. Mut ja kesälomasarja myös tulee, mut mä tarkoitan nyt, että muita jänniä vlogeja. Mutta joo, mä heitän nyt puhelimeni lataukseen ja nyt mä renderöin näitä YouTube-päivävlogia ja joo, huomenna taas tullua YouTube-vlogiin, jolle jo illalla tulee se muutama, en tiedä vielä, mutta saattaa ehkä tulla, mutta en tiedä vielä, katso nyt. Se on sitten moro.